niinku hedonist vegaani? No väittää ainakin itse, että tämmösiä on, mutta mä en ole ihan vakuuttunut vielä siitä. Ei, niin kuin, nyt on, en usko, että se on totta. Nyt on Fatu hyvä aloittaa. Niin, ystävä. Sananvapaus. Se on yliarvostettua. Oisitko uskonut, että Jari Sarasvuo sanoo joskus näin. Kato, kun osa mun elämän onnesta on kertynyt siitä, että mä olen itse koetellut sananvapauden rajoja. Nyt setä puhuu. Mä oon tehnyt semmoista ohjelmaa kuin Hyvät, pahat ja rumat. Ja siellä sanottiin sanoja, mitä mä nykyisin sano. Ja tehtiin juttuja, mitä mä nykyisin teen. Ja siellä todellakin testattiin ilmaisuvapauden rajoja. Mä oon istunut siellä Pasilassa, siis kuultavana. Poliisi on kuunnellut ja se on muuten myytti, että ne ei osaa kirjoittaa. Ihan hyvin kirjoitti, siis kerrasta meni kuulustelupöytäkirja oikein. Ja tästä kaikesta huolimatta, niin mä joudun sanomaan, että sananvapaus, se on yliarvostettua. Mutta se on silti välttämätöntä. Ja se on vaikea aihe. Ja totta kai sananvapautta täytyy suojella. Ja jotta sitä voi suojella, ne ylilyönnit pitää kitkeä. Mulla on tänään vieraana Fatim Diarra. Hei, hyvä, että sä oot siinä. Kiitos. Oli kyllä kiva tulla tänne tänään. Sulla tosiaan on virtaa. On. Energiaa on. Mutta se on ilo. Nyt kun tässä viime päivinä joutunut sinusta lukea sellaista matalamielistä väitettä, että sä olisit uhri, niin miten uhriutuneelta sinusta just nyt tuntuu? No musta ei tunnu kyllä ollenkaan uhriutuneelta ja mä en myöskään jotenkin koe itseäni uhriksi. Ja missään tämän keskustelun aikana mulle ei tullut semmoinen olo, että mä oon uhri, vaan mulla on koko ajan ollut semmoinen olo, että valta tässä on minulla. Ja se on se olo, mikä mulla on tälläkin hetkellä. Valta on minulla. Joo. Ja nyt täytyy kertoa niille, jotka ei tiedä, mistä on kysymys, niin täytyy kertoa se tausta. Olen tietenkin seurannut sinua jo jonkin aikaa ja sitten meidän tiimi on ehdottanut sinua tänne vieraaksi, mutta tämän viikon alussa kävi niin, että kirjoitit pitkän twiittiketjun, missä kerroit tehneesi rikosilmoituksia ylilautafoorumilla esiintyvistä uhkauksista ja solvauksista. Ja sitten kun mä luin, mun tuli siis semmoinen, että ei jumalauta, että jotain pitäisi yrittää tehdä. Mm. Ja kun mä valmistelin tätä lähetystä, mä ensin ajattelin, että mä luen niitä siis, niin kuin sulle niitä siis. Niin sit luisit ääneen niitä mulle niitä. Niin mä kertoin, siis, niin, että, kyllä, että sä niin. Lähetit mulle kuvakaappauksia, ja mä lukisin niitä. Kyllä. Mutta tiedätkö, mä aika monta kertaa yritin eläytyä siihen hetkeen, jossa niin. Mä kutsun sua niillä nimillä, mitä kyllä. He kutsuivat. Mä sanoin, että en mä pysty enää. Niin, ehkä se on tarpeellista. Tai tavallaan. Ei se ole varmaan tarpeellista, mutta todetaan nyt, että kyllähän siellä siis ihan niin kuin suoralla katuväkivallalla uhataan, sitten siellä vainotaan. No sitten on tietenkin näitä tämmöisiä, missä luvataan kuolemaa ja kyllä. Päähampumista. Ja. Kyllä. Sitten puututaan siihen, että sä oot paremman näköinen kuin kantaväestö. Tämä kyllä, joo. Ei musta kantaväestössäkin ole valtavan hyvän näköisiä ihmisiä. On, mutta onhan ne joskus vähän olmeja. No kaikki, mun mielestä kaikki ihmiset on kauniita ja kauneus kumpuaa sisältäpäin. Näinhän se on oikeasti. Onnellinen ihminen näyttää kauniilta. Sen takia mä näytän kauniilta, koska mä oon aika onnellinen ja iloinen. Joo. Sehän on se kauneus. Totta kai meillä käy firmassa, siis paitsi työskentelee, niin myös käy ihmisiä, joita osa haluaa tulla kutsutuksi ruskeiksi, koska eivät ole mielestään tarpeeksi mustia ja osa on mustia ja sitten on kaiken näköistä väkeä, niin on sitten tiettyä etua, että on niin kuin tämmöistä niin kuin kasvoissaan sävyjä, mutta tämä selvästi siis tämä erilaisuus tai toistaustaisuus tai mikä ihminen, se aiheuttaa pelkotiloja. Niin, siis kyllä mä ajattelen, että meillä on Suomessa edelleen ihmisiä, jotka ajattelee, että musta tai ruskea ihminen ei ole siinä määrin ihminen kuin mitä valkoinen ihminen on. Ja musta se on jotenkin täysin kieroutunut ajatus, mutta että kun lukee keskusteluja tai, tai niin kuin reaktioista myös huomaa, että meillä on semmoista porukka, joka ajattelee, niin ja se on musta se on niin kuin surullista jopa. Joo, no mihin se liittyy? Älyyn, työteliäisyyteen? No siis ne viestit, mitä minä saan niin. Itselleni, niin kyllä niissä niin kuin viitataan mun älyyn, työteliäisyyteen. Sukupuoleen? Sukupuoleen, kykyyn suoriutua tehtävistä, kaikkeen mahdolliseen. Varsinkin niin kuin sukupuoleen, seksuaalisuuteen ja niin kuin toimintakykyyn sekä niin kuin siihen, että kuka minut elättää. Anteeksi, mä nyt vähän tongin yksityisellä. Mikä sun seksuaalisuudessa on sitten väitetysti vikana? No on väitetty mua siis niin kuin lesboksi. Ja sitten, eikö yhtään ole?
On vaikuttanut, että mä oon väittänyt, että mä oon lesbo. Niin, mutta koetko olevasi lainkaan lesbo? No siis, no en juurikaan. Okei, okay, hyvä. En juurikaan, että ihan kotiin terveisiä, olet mainio edelleen. Ja en juurikaan koen lesbo. Sitten on niin kuin analysoit sitä, että saanko mä tarpeeksi munaa, että onko mä niin kuin munan puutteessa. Että sen hetkinen, takia sulla on vuonna 85 syntynyt Jari. Kyllä, joo. Mulla on Jari kotona. Ja jos sitten, on Jari, niin, joka on vielä... Siis joka ei, on vielä 85 syntynyt, niin, kyllä, niin, joo. Niin onpa paksu väite. Kyllä, en mä koskaan ole kokenut, että mä oon jotenkin peniksen puutteessa elänyt, että ei ole sellaista ollut. Mutta on käyty läpi sitä, että koska niin kuin, että mä oon vihanen musta feministi sen takia, koska niin kuin mä en saa munaa tai koska jotain tällaista. Ja nämä on näitä, että ne on tämmöisiä nämä väitteet, että pitäisipä vähän laittaa muija kuriin. Se on musta niin kuin kummallinen väite. Hei, semmoinen ilmiö, mä myönnän, että mä kerjään usein verta nenästäni tältä heikolta osalta miesväestöä, siis kun on olemassa heikkoja miehiä. Ja mä paheksun sitä, että he jättäytyy heikoksi. Ei mulla sitä, mitä vastaa, että kaikki ihmiset ei ole yhtä vahvoja tai yhtä kykeneviä tai pystyviä. Mua vähän häiritsee se, että joku jättäytyy niin keskenkasvuiseen tilaan, että käyttää elämänsä toisten ihmisten vihaamiseen. No niin, sit mitä mä teen, niin mä saatan käyttää joskus aika semmoista alfakieltä. Mutta ne ei oikeasti käy mun kimppuun. Niin. Mutta sitten kun nainen tekee oikeastaan mitä tahansa, kyllä, missä hän saa huomiota, niin siitä naisesta tulee usein tämmöinen pitkäaikainen kohde. Kyllä. Mikä tässä on, että Jessica Aro tai Rebekka Härkönen tai... Eikö suakin ole aika pitkään vainottu tuolla? No siis niin kauan kuin mä oon missään mitään puhunut, niin kyllä on aika järjestelmäisesti vainottu. Että mikä uusi, että on niin kuin vuosikymmeniä, tai ehkä ne on 10 vuotta, on mulle tullut tämmöistä. Oliko huonaa ennen kuin sulla oli tämä huono läppä tästä maaseudusta? Mauton, törkeä ja julma. Julmahan ei se oli. Semmoista sattuu. Sitä on tullut tehtyä. Ja tiedätkö mitä, ja mun on pakko sanoa siitä sen, että niin, että mä oon niin kuin onnellinen siitä, tai saattaako sitä oida, mutta minä olen väärättömän onnellinen siitä, että mä oon mokannut mun poliittisen uran alkuvaiheessa. Että mä oon oppinut sen arvon ja sen vallan, mikä mun sanoilla on. Ja sehän on, tässä on kyse tavallaan, että kaikessahan on kyse vallasta. Ja siitä, että nämä ihmiset, jotka hyökkää mun kimppuun, haluaa laittaa mut johonkin paikkaan ja osoittaa mulle, että joo, sinä olet siinä. Ja nehän epäonnistuu siinä sen takia, koska... Mutta hei, siinäkin oli tämmöinen pöyristymisilmiö. Mm. Eli minulla, niin kuin sinullakin, on paljon ystäviä. Kyllä. Sähän olet siis puoliksi Lapista. Joo, äiti on sieltä, kyllä. Eikö niin? Kyllä. Niin kyllä sä nyt jotain tiedät muustakin maailmasta kuin pääkaupunkiseudun maailmasta. Hyvin paljon. Niin, ja totta kai minäkin, kun olen naimisissa maatilan tytön kanssa, kyllä, ja niin poispäin. Jännä ilmiö. Muistan tämän sun maaseutuläpän. Joo. Ihan päin vittuun meni muuten. Meni, kiitos, joo. En ollutkaan huomannut muuten, että se oli ihan hirveä, joo. Mutta kun mä oon jutellut näiden maalla asuvien ihmisten kanssa, niin ei ne, sitä, kun ei ne samaistu siihen huonoon läppään. Samalla tavalla kuin joku haukkuu miehiä, niin minä, siis jos joku haukkuu lihaa syövää valkoista heteromiestä, kyllä, niin en mä koe, että se puhuu minusta. Niin, en mä tiedä, että, niin, siis jotenkin mä näen sen kanssa sillä tavalla, että niin, ja mä... Ja mä oon siis kiitollinen siitä, että mä oon oppinut läksyni. Pyysitkö muuten silloin anteeksi? Pyysin, saman tien pyysin anteeksi ja sanoin, että oli niin kuin ehdottomasti niin kuin se oli niin kuin se oli kaikin puolin multa niin kuin sydämetön ja julma kommentti ja täysin asiaton. Joo. Ja edelleen pysyn ihan siinä. Ihan vähän hauska. Mut mä pysyn tässä. Mä oon lukinut tämän asennon, mihin mä oon niin kuin laittanut itseni näin. Mä annan en penniikään jo tässä. Se ei ole niin hauskaa, että sitä olisi pitänyt päästä julkisuuteen. Kyllä. Mutta ymmärrän sen hetken. Ja kun me menemme siihen, että sanavapautta tulee rajoittaa, mutta myös sen takia, ei ainoastaan sen takia, myös sen takia, että sitä voisi suojella. Niin tämähän on vaikea tämä poliittinen puhe, tämä vieraslaji juttu ihan väärin. Mutta on, jos joku sanoo vaikka poliittisena kantana, että pitää siirtyä kotouttamisesta kotiuttamiseen. Ja nyt mun kuuluu sanoa ja sunkin kuuluu sanoa, että me emme ole tätä mieltä, emme lainkaan. Mutta jos joku sanoo, että tulee siirtyä kotouttamisesta kotiuttamiseen, niin eikö sellaista poliittista mielipidettä saa lausua? No mun mielestä semmoisen poliittisen mielipiteen saa lausua. Eikö niin?
Mä en pidä sitä niin kuin, mun mielestä se... Me emme ole niin kauhean innostuneita siitä, mutta... Emme ole innostuneita siinä, mutta kyllä niin voi sanoa. Mun mielestä pitää tavallaan myös avata niitä termejä ja tavallaan kertoa, joo, mitä siellä on taustalla, koska helposti menee muuten sellaiseen niin kuin... Tämä on tosi mielenkiintoista. Se on nykyisin tämä sana. Kyllä. Se on siis väkivallan teko. On. Se on nykyisin, se ei ole ainoastaan moittimista, vaan se on väkivalta. Kyllä. Ja sillä on laajempia merkityksiä. Se, että sinua kutsuu N-sanalla, se on itsessään pahuutta ja väärin ja solvaus, mutta kun se laajenee siitä koskemaan kaikkia ihmisiä, joita voidaan kuvitella edustava. Mutta silloin, kun mä oon sitä käyttänyt, ehkä 80-luvulla, ehkä miehesi syntymän aikoina, kyllä, niin mä olen kokenut sitä haukkumasanana. Ja musta on täysin ymmärrettävää, niin, ja siinä on se, että niin kun siinä me yritetään tehdä yhteiskuntaa turvallisemmaksi ja paremmaksi, niin kysymyshän siinä on se, että me yritetään oppia pois sellaisista tavoista, mitä me ollaan ymmärretty olevan niin kun ehkä väärin. Ja niin, se on kasvuprosessi. Se on kasvamista. Sehän on vaikeaa, on hirvittävän vaikeaa. Mun mielestä hyvä esimerkki on tämä Eskimo-jäätelökeskustelu. Moni oli silleen, että ihan naurettavaa pelleilyä, mitä järkeä tässä tämmöisessä on, että eikö enää mitään saa sanoa näin. No, sitten mä ajattelin, että toisin siihen, että hei, että tämä on sama asia kuin tämä N-sanan kanssa. Että kyse on siitä, että me opitaan pois semmoisista toimintatavoista ja sanoista, jotka loukkaa jotain tiettyä etnistä ryhmää, niin minkä takia me haluttaisiin tieten tahtoen käyttää jotain semmoista termiä sen takia, että meistä se on hauskaa. Se ei tavallaan, se ei niinku musta ole riittävä. Ja sitten mä googlasin niitä keskusteluja, mitä on käyty siitä, kun Brunbergin suukot ryhtyivät Brunbergin suukoksi vasta vuonna 2001. Siitä on aika vähän aikaa, että se N-sana muuttui Brunbergiksi niissä. Niin jotenkin se, että oli ihan samanlainen keskustelu kuin tässä. Niin kuin mun on vaan pakko sanoa semmoinen asia näin niin kuin markkinatalouden kannattajana. Kyllä. Jos Eskimopuikon valmistaja ei halua kutsua tuotettaan Eskimopuikoksi enää, ei niitä viranomainen ole käskenyt muuttaa sen tuotteen nimeä, niin kuin ei Brunbergikään. Kyllä. Brunbergin tapauksessa he itse päätyivät siihen, että tämä ei ole enää hyvä nimi. Kyllä. Ja ainahan nimiä muutetaan. Kuvitellaan, että tämän firman nimi olisi Black's House. Kyllä. Ja sillä Blackillä viitattaisiin kansanryhmään. Kyllä. Ja se olisi mennyt ihan hyvin, kun tämä firma on 30 vuotta vanha ja tämä nimi olisi Black's House. Ja kaikki olisi tottunut siihen, eikä se ketään vaivaisi. Mutta sitten mä tulisin niin kuin tolkkuihin ja mä ajattelin, että no itse asiassa, kun meillä on aika vähän niitä, on joitakin, mutta niin, aika kyllä vähän. Ja alun perin silloin on tarkoitettu jotain muuta, kun oltiin ehkä innostunut vaikka räpistä tai mistä tahansa. Tai Black is Beautiful tai whatever. Ja sitten jos mä päätän, että tämän firman nimi ei enää ole Black's House. Kyllä. Eikä N-House. Tämä on vaikka esimerkiksi People's House. Vaikka. Vähän lame, mutta silti. Niin eihän se nyt kellekään kuulu. Ei, ja sitten tavallaan musta on niin kuin typerintä tässä on se, että ajatellaan, että tämä niin kuin E-sanan poistaminen tai N-sanan poistaminen jostain, että se on niin kuin, että nytten kyllä menee business näiltä toimijoilta. Kuvitteleeko nämä tämmöiset niin kuin jotenkin äärioikeisto ihmiset, että niin kuin yritysten johdossa ei osata katsoa, että mikä markkinoilla vetää ja mitä kannattaa myydä. Et mä oon sen verran tehnyt töitä konsulttina yritysten kanssa, että kyllä mä ymmärrän sen, että kyllä sitä tutkitaan, että mikä toimii ja mikä ei. Että ei niin kuin hatusta vaan vedetä mitään tommosia, että laitaanpa tällainen, että nyt varmaan bisnes tähän kaatuu. Palataan siihen ylilautaan. Joo. Mä oon tänään käynyt tunnin keskustelun tämmöisen vuonna 2007 ylilaudalla trollaamisen. Joo. Käytän hänen omia sanoja. Hän on vuonna 2007 aloittanut trollaamisen ylilaudalla. Ja mulla itselläni oli tämmöinen kahakka hänen kanssaan, kun perussuomalaisten ajatuspaja Suomen Perusta, kyllä, julkaisi tämän. Totuus kiihottaa. Tarvitsen, sen nimikin on niin naurettava, että mä en kestä. Joo, totuus kiihottaa, ole hyvä jatkaa. Totuuden ongelma on se, että se ei yleensäkään kiihottaa. No aika vähän se kiihottaa kyllä oikeasti. No niin, mitä. No, sitten mä sit lueskelin sitä kirjaa. Ja kun mä katson, millaisia lähdeviitteitä siellä on ja niin poispäin. Kyllä. Ja lueskelin sitä. Sitten kun siellä advokoitiin siis naisten perseestä kourimista ja sitten tämä, että avioliitto on itsessään suostumus seksiin. Kyllä, joo. Kun satun henkilökohtaisesti. Tämä on muuten siis uskomaton asia, mutta ensinnäkin raiskaus on ihan hetki sitten ollut laillista avioliitossa. Ja sitten satun tietämään ihmisiä, jotka on raiskattu avioliitossa. Niin se ei ole heille kevyt asia. Ei. Sitten siellä oli tämmöinen pihtarikartellijuttu, eli naiset pihtaa siis näiltä
niin. tältä alkuperäisväestöltä, niin. joka ilmeisesti kaipaa jotain suojelua. Kyllä. Vähän niin kuin yleensä alkuperäisväestöt. No niin. ja anyway. Että et naiset ei niin kuin anna. Niin. Ja sitten tulee naiset paha ei mieli. Anna. Tai sitten ne vielä hieroo naamaan sitä, että eivät anna tälle väelle, vaan antavatkin sitten semmoiselle kundelle, jotka on etnisesti jostakin niin. muualta kotoisin. Mutta eikö siinä ole silloin, että, jako, että nämä naiset, ketkä antaa niin kuin näille niin kuin maahanmuuttajamiehille, niin nämä on niin kuin jakojäännöstä tai jotain tällaista. Ne on niitä rumia naisia, jolle ei kelpaa jotenkin. Ettei niin kuin, eikö siinä ollut jotain sellaista vielä? No siinä oli aika monta väitettä, mutta yksi oli siis, se, että joo. se on protesti suomalaista miestä vastaan, ai että niin, annetaan joo. maahanmuuttajamiehille. No anyway, mä sitten myönnän tässä tilanteessa, mä twiittasin tämmöiseen, että mikä vitun suluissa sik, näin olen tarkoittanut, mikä vitun incel-larppi oikeistopojilla on meneillään. Se on totta, näin mä kirjoitin. Joo. No sitten Ylilauta-foorumissa käynnistyi tämmöinen keskustelu, missä mä vainosin näitä heikkoja miehiä. Mutta tältä henkilöltä, kenen kanssa juttelin tunnin tänään, mä sain ensinnäkin, no hän näki erityistä vaivaa, hän osallistui tähän ja käytti mun nimeä ja valehteli mun sanomisista ja mielipiteistä. Ja sitten mä sain pitkän sinänsä asiallisen viestin, jossa hän vetosi mun niin kuin ihmisyyteeni toteamalla, ja siinä oli tutkimusta ja se oli hyvin kirjoitettu, ja siis hän on fiksu ihminen ja hän on ihan asiallisessa ammatissa ja niin poispäin, niin hän totesi, että mitä asiaa se edistää, että vahvassa asemassa oleva ihminen alistaa heikossa asemassa olevia ihmisiä. Sitten mä tajusin, että täällä kaverilla on pointti. Sehän on ihan totta. Hän on oikeassa tässä. Ja sitten mä kirjoitin vastaan, että sulla on pointti ja mun tyyli ei toimi. Mä myönnän, että mulla on vähän joskus tämmöinen hieman ylimielinen tyyli. Joo, kyllä, joo. Pientä taipumusta ylimielisyyteen. Joo, joo. Mutta on siinä myöskin tämmöistä väkivaltaa. Et siis kato, kun heikkous herättää tämmöisen viettitason, siis kun minussa on heikkoutta myös tietenkin. Kaikissa. Missä on heikkoutta. Ja kun musta on jotain, mitä mä itsessäni hyväksyn, musta on pahaa mieltä, musta on pettymystä, ei niin onnistuneesti kätkettyä katkeruutta. Ja kun musta on tätä pahaa mieltä ja mä näen, että nyt olisi heikko kohde, mä käyn niin, kyllä, kyllä, kyllä. Ja mä jäin kiinni siitä, mistä mä heitä moitin. Hän oli oikeassa. Niin. Ja onhan se myös sillä tavalla, että se on toisaalta luontainen reaktio. Kun ärsyttää, niin silloinhan tekee mieli tehdä näin. Mutta semmoisella erotuksella, että mä en ole ketään nimeltä. Ei. Enkä laittanut mitään kuvia, enkä ole ilkkunut sillä, mitä heidän elämänsä on. Enkä tietenkään, niin kuin, mähän lopetin samantti. Sitten kun mä tajusin, niin, että mä oon tehnyt väärin, mä niin, lopetin. Kyllä, kun sä tiedostit tavallaan sun oman valta-aseman suhteessa näihin ihmisiin. Niin, mä tarvitsin niin sen viestin, että Jari, sulla on tämmöinen valta-asema. Kyllä. Ja toi ei ole hyvä. Mutta tää sun juttu on eri asia. Kyllä se, että jos näen kadulla hakkaan. Kyllä. Tai luvataan ampua päähän. Kyllä. Tai panna uuniin. Kyllä. Ja sit on näitä naisista hyvin alentavia nimityksiä. Äärimmäisen alentavia. Niin, ja tietenkin myös sun taustasta. Mutta eikö sä ole jakomäkeläinen? No siis mä oon kasvanut Jakomäessä, siis elämäni ensimmäiset 7 vuotta meidän perhe asui Jakomäessä, kun mun vanhemmat vielä opiskeli. Eli jos trumppilaisesti mä sanoin, että mene kotiis, niin sä menisit Jakomäkeen? Niin menisin varmaan Jakomäkeen. Sä et menisi Maliin? En mä menisi Maliin, mä menisin Jakomäkeen. Vai kyllä. Myös kadulla ihmiset muuten, että mene kotiin siitä. Ja onko sanottu kadulla? On, no, mene kotiin, sitten mä oon silleen, että, niin kun, että ai niin kuin tuohon viereiseen taloon vai? Niin mä tai sanon että aina, että pitääkö mun lähteä Kaarinaan? Niin kuin, minne pitää niin kuin lähteä tässä? Ja mä saan jatkuvasti tulleita viestejä, että jos ei Suomi sinulle kelpaa, niin miksi et lähde sinne kotiisi? Että mene sitä kotimaatasi muuttamaan tai parantamaan. Hetkinen, miksi ei Suomi sulle kelpaa? Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos mä totean vaikka, että Suomen lainsäädännössä on tällainen ongelma, tai että meidän pitäisi tehdä tällainen asia, tai tämä asia pitäisi muuttaa näin. Niin koetaan, että nämä ihmiset ajattelee, että mulle oikeutta puhua Suomen asioista tai Suomessa tapahtuvista asioista, koska mä en ole heidän näkemyksensä mukaan tarpeeksi suomalainen. Ja sitten siellä on niitä, ihan lukee niitä kaikkia semmoisia, että ei musta ihminen voi koskaan olla suomalainen. Suomalainen on suomalainen. Niin, mutta tarkka sitaatti, ja mutta ei valitettavasti ollut näin. Siinä käytettiin mustasta ihmisestä rumempaa sana. Niin, kyllä joo. Mutta jos mittari olisi ainoastaan nämä, mä en edes tiedä, mitä se tarkoittaa olla suomalainen. Mitä, niin kuin, mitä se on geneettisesti? No, siis kaikkihan me ollaan jostakin. Kyllähän nämä tämmöiset, tämä perussuomalaisten nuorisosiipi,
nämä etnonationalistit teki semmoisen, että nehän on innostuneet geenitesteistä, mistä tehdään tätä geenikarttaa. Ja sitten siinä he määrittää silleen, että molempien isovanhempien pitää olla, eikun 3/4 isovanhemmasta pitää olla suomalainen, jotta sä voit olla suomalainen. Että tämä on tämä niin kuin määritelmä. Monta meitä jäisi tänne? No aika vähän. Ja se on ihan siis ihan hömppähömppää. Tai kun me ajatellaan Suomen historiaa, ajatellaan, miten tämä kansakunta on niin kuin kulttuurin ja taiteen avulla rakennettu tämä ajatus yhtenäisestä Suomesta, niin on niin kuin hassua kuvitella, että jotenkin se on historiatonta. Joo. Se on historiatonta. Hei, palaan kohta asiaan, mutta tuli äkkiä mieleen, nyt kun tuli mainittua tämä Suomen suurin oppositiopuolue, niin saanko kutsua tänne Jussi Halla-ahon ilman, että normalisoi rasismia? Sun pitäisi olla valtavan taitava. Ja mä en ole vielä puhunut sunkaan niin paljon, että mä tiedän, ootko sä tarpeeksi taitava. Meidän pitää viettää aikaa niin, yhdessä. Tämähän on se, että se riippuu siitä, miten sä hoidat sen keskustelun. Että se on, kysymys on siitä, että niin, koska hän on myös taitava. Hän on huomattavan älykäs ja hän on niin kuin pakko tunnustaa, kun itselläni on suhde kieleen. Mä oon kuitenkin ilmassut, voin sanoa vaikuttavasti itseäni äidinkielelläni. Ja jos vaikuttavuuden mittari on ne vaikutukset, mitkä siitä on seurannut, niin voin myöntää, että Jussi Halla-aho on paitsi älykäs, hän on tavattoman taitava. Kyllä. Hän on heittämällä taitavin sanankäyttäjä tuolla. Hän on aivan heittämällä. Hyvä. No, ootappa vaan, kun Annika Saarikko tulee kohta estraadille. Ei ole Annika. Se on niin taitava nainen. Annika on hyvä, enkä kiistä häntä, niin mutta hänellä ei ole samanlaista julkeutta. Ei. Ihan, mutta ei mennä siihen. En ole itsekään tehnyt päätöstä, enkä tiedä tulisikokaan, mutta mä oon tätä mieltä. Minun mielestä tämän niin sanotun paremmiston, näiden, mitä mä kutsun mielipideimaameiksi, heidän ei tule asettaa rajoja sille, mitä mä omalla riskillä yritän. Jos mä jään siinä jalkoihin, eli sinun ihan pieni huoli, Fatu, oikeesti. Onko sulla sellainen olo, että mä en pärjää Jussi Halla-aholla? No siis, mä en tiedä, että onko järkevää haastaa sua yhtään mihinkään, koska tutkit sun valtavaa siis ryhävalan kokoista sydäntä, niin mitä se sun jättiläismäinen sydän kertoo sulle siitä, että pärjäänkö? Kannattaako kutsua? Mä en osaa vielä sanoa. Ja sun pitää, mikä on myös se tavoite siinä, koska niin kun maailmassa on paljon keskusteluita, mitä tarvitsee käydä. Mutta sitten mä mietin sitä, että onko kaikki keskustelut sellaisia, että pitää käydä julkisella areenalla. Mikä se tavoite siinä? Musta se on näyttää hänet ihmisenä tietenkin. Se on ainoa järkevä tavoite. Samalla tavalla kuin mä suhtaudun sinuun tai kenen tahansa, kenet mä kutsuisin vieraaksi, niin mä haluan. Mä oon tämmöinen ekke-homo-ihminen. Mä haluan nähdä ihmisen. Minusta hän ei ole epäihminen, ei vaikka hänellä on siis huomattavan moitittavia mielipiteitä. Siis mulla on siis on ihmisiä Helsingin kaupunginvaltuustossa, jotka on perussuomalaisia, joiden kanssa mulla on ollut mukavia hetkiä. Totta kai. Et musta niin kun se ajatus siitä jotenkin, että perussuomalaiset eivät tulisi samalla tavalla ihmisiä kuin me kaikki muut, niin mulla ei koskaan ole ollut semmoista ajatusta. Ja mä ajattelen, että samat oikeudet suojelee perussuomalaisia. Etkä sä voi muuten muita. Sydämessä väittää, että kaikki perussuomalaiset ovat rasisteja? En mä sydämessäni niin väitäkään. Sä et voi. Sellaista väitteitä, että mulla niin kuin ei ole, että kaikki perussuomalaiset on rasisteja. Koska eivät ole. Mutta heidän joukossaan niitä paljon on. Liikaa. Ja sitten mä ajattelen sen myös sillä tavalla, että jos sinä luot areenan niin kuin rasisteille mellastaa ja suostut leikkimään siinä samassa kerhossa, niin se kertoo sinun prioriteeteista. No joo, mennään ylilautaan takaisin. Joo. Miten ihmeessä pystyisi niin kuin käsittelemään sitä, että on kertakaikkisen moitittavaa ja väärin kohdistaa omaa osattomuuttaan pahansuopuutena ja väkivaltana toiseen ihmiseen muka sananvapauden nimissä ilman, että tuomitsee näitä ihmisiä mun tyylille tyypillisen tapaan heikoiksi? Niin musta se on tosi hyvä, että sanoit ton noin ääneen, koska onhan se ihan valtavan vaikeeta. Kun mä luin niitä tekstejä läpi, mä en tuntenut vihaa missään vaiheessa näitä ihmisiä kohtaan. Et mulla ei tullut semmoinen olo, että mä olisin heille vihainen siitä, mitä he sanoivat. Mua ei myöskään pelottanut, vaan mä jotenkin huolestuin siitä, että tätä tapahtuu. Et mulla tuli enemmän semmoinen olo, että onpa kamalaa,
että ihminen kokee, että tämä on se tapa, millä hän haluaa niin kuin jotenkin muuttaa asioita. Tai tämä on se tapa, miten hän kokee, että hän pystyy muuttamaan asioita. Ja jos ihminen kokee, että se, että pitää uhkailla toisten ihmisten henkeä ja terveyttä tai käyttää käsittämättömän törkeitä termejä toisista ihmisistä, niin se tarkoittaa sitä, että ihminen kokee aitoa voimattomuutta. Ja sitten mä mietin sitä, että me ollaan jossain epäonnistuttu tässä yhteiskunnassa, kun nämä ihmiset kokee jotenkin, että he ei pysty oikein vaikuttamaan. Että on pakko trollata siellä jossain. Ei yhteiskunta sitä ole tehnyt. No mut hei, jossain on tavallaan, kun mulla tulee sellainen, kun mä oon katsottu työskennellyt ennen erityisopettajana, niin mulla tulee sellainen, että kun mä luin niitä tekstejä, niin mä näin ne mun oppilaat vähän isompina. Sen tiedät semmoisen niin kuin... Mutta koska sulla on tämä kokemus, niin sä myöskin tiedät, miten ne kiinnittyy sinuun. Joskus niiden kiinnittyminen on jopa vähän turvatonta, että ne pyrkii siis suorastaan niin kuin, vähän niin kuin syliin. Kyllä, kyllä. Sä tiedät, mistä mä puhun. Mä tiedän täysin, ja ne nappaa kiinni näin. No ihan fyysisesti saattaa tulla ihan se kaipaa. Semmoinen Pulitzer-palkinnon voittanut Bruce Perry, psykiatri, tutkii lasten traumatisoitumista, niin kertoo siis 11 tämmöisen traumatisoituneen lapsen tarinan. Niin siinä on yksi tämmöinen hahmo, hänen nimensä on Mama P. Kyllä. Siis jättiläismäinen afroamerikkalainen nainen, jolla oli tämmöinen, hän otti näitä, siis jopa 13-vuotiaita häirikköoppilaita, otti 9-13, sit oli jo kuitenkin murrosikä käynnissä. Niin. Ottaa siihen valtavaan syliinsä ja sitten on tämmöinen rocking motion. Rauhoittaa tämmöisellä keinuliikkeellä. Ja no myöhemmin on todistettu, että se ihan tutkitusti, siis neurologisesti. Se rauhoittaa. Se korjaa aivoja. Kyllä. Ja hän onnistui, siis hän sai hienoja tuloksia, koska ei ne pojat halunnut hänen syliinsä. Ne halusivat rimpuille, mutta hän oli iso. Niin, tiedät, voima tarttuu sinuun. Kyllä, joo. Kuvittelen Mama Pii. Ei, kun mä ymmärrän ton täysin, ja mulla tulee mieleen se, siis kun jotenkin se, että mulla oli niitä tosi vaikeita oppilaita, niin myös syy, minkä takia mä lopetin sen, oli se, että kun mä tein sitä niin, että nyt kaikki tänne, ja nyt me rauhoitutaan ja me tehdään yhdessä. Otitko sä niitä syliin? Otin syliin. Ihanaa. Mä otin syliin ja mä olin näin, että ei kun nyt ei vaan, niin kuin, että mä pidin niitä sylissä, olin silleen näin. Suliko ne siihen? Totta kai, ja sitten niin, ne kiinni tosi vahvasti. Mä tein sitä opettamisen työtä liikaa mun sydämellä, tai mä sanoin, että mä olen koko vartalo opettaja, niin. Mikä ei ole hyvä asia, koska jos sä oot koko vartalo opettaja, niin silloin sä et vaan opeta sun aivoilla ja vähän sydämellä, vaan sä opetat koko sun keholla, joka johtaa siihen, että sitten sä annat kaiken siellä luokassa, niin. Sen ulkopuolella sä oot tyhjä kuori. No mutta sen sijaan, että mä haukkuisin näitä, niin eikö me voitaisiin alkaa, Fatu, järjestää tämmöisiä heikkoja miestä? Halirinkejä, äiti amma, näin, että me halattaisiin heidät. Mutta lapsia voi ehkä halata kuntoon, mutta sitten tommosia vähän isompia ihmisiä, niin he tarvitsee jotain muuta jo. Hei, pakko sanoa, mä olen myös tehnyt siis lastensuojelutyötä ja sitten kyllä mä näitä syrjäytyneitä heikkoja miehiä. Ne on siis, eivät he ole olemuksellisesti heikkoja, he ovat vaan jättäytyneet keskenkasvuiseksi. He ovat paineet sinne nettiin ja pahantahtoisuuteen ja siihen niin kuin hirvittävään ryhmähenkeen. Ja on muitakin ikäviä ryhmähenkiä kuin heidän ryhmähenkeensä. On vaikka vasemmistolaisten ryhmähenkeä. Monessa paikassa on ikävää. Ei ne sattumalta sano, että joukossa tyhmyys tiivistyy. No ei kyllä. Joo, ikävä kyllä. Koskee siis jopa vihreitä. Koskee kaikkia ihmisiä tällä planeetalla. Niin koskee. Sitten mä mietin, kuinka paljon, siis kun vaikka demareilla on tämmöisiä entisiä pahantekijöitä, joita ne nimittää ristoreippaiksi. Kyllä. Demareillahan on näitä siis, no persuilla eniten tietenkin, sitten demareilla on kanssa hurja määrä tämmöisiä kissapolttajia ja muita tyyppejä. Niin mä rupesin miettimään, että ehkä se on tämmöistä hyvin kehittynyttä terapiatyötä. Että otetaan ne mukaan. Niin kuin siis tavallaan voisi olla niin kuin se, että musta on aina vaarallista, jos liian paljon samanmieliset vaan keskenään pyörii jossain, koska silloin ne ajatukset on vain se samaa hörmelöä tällä tavalla näin, eikä se yhtään jalostu se ajattelu. Niin, no mun tuli vaan mieleen, että tämä yksi, joka vihaa muslimiveljeään ja homoja ja juutalaisia, tämä yksi kaveri, joka vähän sitten vietti aikaa latautuen. Ehkä hänen mielipiteensä on tässä kuitenkin jalostuneet. No toivottavasti. Ihminen voi kasvaa kriiseistä. Ihminen voi ja ihminen kasvaakin. Kaikki ei kasva kriiseistä. Ja vaatii aika paljon sellaista ehkä niin kuin herkkyyttä ja itsereflektiokykyä, että pystyy kasvamaan myös kriiseistä. Ja sitten se vaatii, tukea. Se vaatii tukea ja se vaatii myös sitä, että sä uskallat tehdä sen kasvamisen. Koska eihän se ole niin kuin helppoa. Ja kun mä ajattelen niitä ihmisiä, jotka ajattelee, että heidän tehtävänsä on kertoa mulle, että mä olen sitä tätä tuota ja mulle pitää tehdä sitä tätä tuota, niin
heillähän ei ole valtaa siinä tilanteessa ollenkaan. Koska heillä ei ole mitään, millä pitää mun pään yläpuolella, tiedätkö? Niin. Että heillä ei ole mitään pelotetta. Mä muistan sen, että kun mä oon kävellyt mun isän kanssa, joka oli siis mustamies, ylpeä mustamies, hän oli siis psykiatri, lääkäri. Tämä sun malilainen isä oli psykiatri? Minun malilainen isäni oli musta psykiatri Suomessa. Wow. Ja kelappa niin 89-luvun maailmaa, kun se on ollut psykiatri. Ja tiedätkö, näin me ollaan kävelty kadulla ja joku on huutanut perään, että nyt mä käytän N-sanaa. Elikkä... Sulla on muuten lupa käyttää. Se joo. Menee niin, että mä en saa käyttää, mutta sä saat kyllä, käyttää. Kyllä, mutta pitää sanoa, mä yleensä sanon, jos mä käytän, mä kerron, että näin. Pala. Niin me huudetaan, että no vitun neekerit, menkää siinä, vitun neekeri sosiaalipummit, jotain tällaista. Niin sit mun isä oli aina silleen, että hän ei puhu meistä. Ei tietenkään. Ja sit mulla on tullut siitä myös vahvasti sellainen, että jos joku huutaa, mulle edelleenkin huudetaan neekerejä kadulla ja saadaan sanoa, että sosiaalipummista tää niin. Tuota, niin se ei tiedäkö osu muhun. Koska niin kuin ei puhu sinusta. Ei puhu minusta. Mä en samaistu mihinkään siihen, mitä sanotaan, mutta se johtuu aika vahvasti varmasti siitä, että mun isä tosiaan oli se musta psykiatri, joka ajoi Mersulla. Tiedätkö? Että tää on niin kuin, ja mä oon niin kuin, mulla on niin kuin, mä oon hyvä palkkaisessa työssä ja mulla on niin kuin hyvä yhteiskunnan asema, mulla on myös valtaa tässä yhteiskunnassa. Niin. Ja kun mulle huudellaan tuolla kadulla, niin sehän se osuu muun eri tavalla kuin sit sellaiseen ihmiseen, joka ei pakosti ole psykiatrin tytär. Joka ei ole saanut niitä kaikkea, joka ei pakosti ole saanut sitä mahdollisuutta oppia suomen kieltä äidinkielenään. Mä olen kaksikielinen, suomi ja ranska on mun äidinkielet. Mm. Et mulla on niin kuin valtavasti sellaisia palikoita, mitä mä oon saanut mun perheen takia. Kyllä, mä oon kasvanut niin kuin Jakomäessä, mutta mun vanhemmat on työllä niin kuin koulutuksella ja työllä päättäneet tehdä semmoisen niin kuin luokkaretken tässä yhteiskunnassa, joka on ollut valtavan onnistunut. Ja mä oon ollut mukana, seurannut tavallaan sitä sieltä Jakomäestä Munkkiniemeen, sitä luokkaretkeä ja kasvanut sen mukana ja nähnyt sen, miten niin opiskelemalla. Niin te olitte alun perin siis, eikö niin, luokkaretki, eikö niin, siis te olitte köyhiä. Me oltiin siis todella, todella köyhiä, mutta mä en niinku ymmärtänyt sitä, että me oltiin valtavan köyhiä. Niin teillä oli ne kalliot. Niin, oli ihanaa, siis en mä tajunnut katsoa sitä. Mä en tajunnut, että me ollaan tosi köyhiä, mulla ei hirveästi enää kavereita kylässä siellä. Me oltiin niissä vuokrataloisjakiksessa ja niin. Me leikittiin se kalliokavereiden kanssa ja meidän kotona oli hirveästi tyyppejä leikkimässä ja minä ajattelin, että kaikki haluaa tulla meille leikkimään, koska minä olin niin mahtava ystävä. Siinä mä pari vuotta sitten tapasin yhden tämmöisen tytön, joka oli ollut meille leikkimässä hirveästi. Hän tunnisti mut ja oli hirveän pahoillaan mun isän kuoleman puolesta ja lähetti mun äidille terveisiä. Sitten se kertoi mulle, että se minkä takia hän ja hänen ystävänsä tuli aina leikkimään meidän kotiin johtui siitä, että meillä oli ruokaa ja meillä oli turvallista. Kun niissä muissa taloissa, kodeissa ei ollut. Ja mä en ollut niin kuin ymmärtänyt sitä, että se, että meillä oli käytännössä kotona asiat tosi hyvin, vaikka me oltiin valtavan köyhiä, niin se ei niin kuin, niin mä en koskaan kokenut sitä köyhyyttä, koska se on aina turvallista. Sallitko pienen rich-plainingin? Anna mennä! No ensinnäkin paitsi, että mä oon samantyyppisestä sosioekonomisesta asemasta, tosin emme olleet maahanmuuttajia. Eikä tarkoitus ole rich-plainata, mutta tämän verran mä haluan sanoa, toi kuvaus on totta siltä osin, että te ette mahdollisesti olleet siis taloudellisesti vahvassa asemassa, mutta eihän tuo köyhyyttä, siis se, että on aivan oikein, että on kyllä. Turvaa, kyllä. On ruokaa, on vanhemmat, jotka pystyy harjoittamaan vanhemman työtä, niin siis kun köyhyys tarkoittaa kertakaikkista tarpeiden tyydyttämättömyyttä ja että ei ole mahdollisuuksia, kyllä. Onhan sulla ollut mahdollisuuksia? Mulla on ollut valtavasti mahdollisuuksia. Ja sehän tavallaan kuvaan sitä, että mulhan on ollut, siis mähän on saanut, että se, että mä istun tässä nyt, me käydään tätä keskustelua, niin. Ja mulla on valta nostaa asioita keskusteluun, johtuu juurikin siitä, että se, niin kuin se sosiaalinen rikkaus, minkä mä sain kotoota, oli valtava. Niin, ja sitten siinä on vielä semmoinen vaihe, että eikö niin, sä oot lukihäiriöinen. Kyllä, ja mulla on tosi paha lukihäiriö, mutta koska, niin. Koska mun isä oli psykiatri ja mun äiti on sairaanhoitaja, niin ne ymmärsi, että kyse ei ole typeryydestä. Niin. Vaan ne ymmärsi, mikä se on, ja mua pystyttiin auttamaan niin, että mä pystyin kirjoittamaan ylioppilaaksi hyvillä arvosanoilla. Ja, niin. Ja sut pelasti semmoinen, sä et ole ainoa, niin yksi maailman parhaita innovaatioita on nimeltään kymppiluokka. Kyllä, aivan ihana asia. Kymppiluokka on mahtava innovaatio. Siis mulla on henkilökohtainen kokemus siitä. Mä en ole käynyt kymppiluokkaa, mutta enkä viitsi nyt kertoa miksi. Ei. Mä en halua, kun mulla ei lupaa tähän. Mutta tiedän, no mä voin käyttää Tuomas Kyrö, kirjailija Tuomas Kyrö, kymppiluokkalainen. Joo. Joskus on niin, että ihmisen aivot eivät kypsy siinä tahdissa, ja tämä liittyy lukihäiriöön. Mä olen ihan samaa mieltä sunkaan tässä, mutta pelasti se. Kymmenes luokka. Ihanaa. Kato, siinä saa kerrata koko peruskoulun, kyllä. Ja yhtäkkiä sussa saattaa herätä rakkaus opiskeluun. Se oli ihanaa, se niin. Teki mulle niin hyvää. Mä oon siis,
Ja mä oon edelleen niin kiitollinen siitä, että mä olin kymppiluokalla. Mutta siinähän oli se hetki mun elämässä. Että jos mun vanhemmat ei olisi ymmärtänyt sitä, niin, että ton tytön on mentävä kymppiluokan, niin, tytön on opiskeltava, niin sitten hän olisi voinut käydä sillä tavalla, että olisi todettu vaan, että ei sitä, että lähihoitaja. Enkä nyt tässä paheksu millään tavalla lähihoitajan työtä. Joo, ei sun tarvitse sitä varausta tehdä. Niin. Tämä on muuten oikeasti ikävä. Mun pakko sanoa tuonne, että kun puhuu asiaa ja puhuu hyvästä sydämestä, niin mun mielestä oikeasti ei tarvitsisi joka kerta tehdä näitä varauksia. En halua loukata lähihoitajia. Ja... Niin, ei, kun... ja koska ei ole kysymys kenenkään ihmisen mitätöimisestä, vaan siitä, että sun on kannustettu niin, käyttämään kyllä, sun kykyjä kyllä siinä suunnassa, missä sun taipumukset on. Juuri näin. Mutta arvaa, mitä me feilataan. No? Meillä on hoidettu tätä ylilautaa. Ei, nyt puhutaan ylilaudasta. Me puhutaan kaikesta muusta tähän vahingosta. No niin, nyt puhutaan ylilaudasta. Hei, yes, mulla on tämmöinen kanta. Ensinnäkin ne kaverit eivät ansaitse sitä määrää halveksuntaa, mikä minusta irtoaa. Mutta se, mitä he tekevät, on rikollista. Kyllä. Siis se, mitä mulle on tehty, ei ole rikollista. Se on vaan niin kuin väärä todistus lähimmäisestä, mutta se on toinen juttu. Jos et sä puolusta sun arvoja, niin eihän sulla ole arvoja. Rikosilmoitus, tutkintapyyntö on oikein. Ja tietenkin tämmöinen ylilauta pitäisi kieltää. Ja vasta-arka, mutta ei ole se, että sitten ne menee muualle. Ei todellakaan. Kyllä niitä servereitä saa nurin muuallakin. Ja plus sitten se, että jos on tämmöisiä ylilautoja ja muita, niin kyllä sillä alustan ylläpitäjällä on niin kuin velvollisuus. Suomessa pitäisi olla julkaisuvastuu. Niin, pitäisi olla vastuu siitä. Se on, koska naurettavaa on se, että ihan mitä vaan voi laittaa, ihan minne vaan ne olla se, että se on sama, että jos sä annat avaimet käteen rosvojoukolle, että mä annoin vaan ne avaimet, hupsidei siis. Se ei tavallaan riitä. Siltä mä oon sitä mieltä, että ei niitä kavereita saa oman onnensa nojaan jättää, eikä he sillä eheydy, että ei mä vittuilen heille. Eikä sillä mä vittuilen niille. Ei todellakaan. Niinku, se vasta muuten kamalaa on, kun tommonen... Niin, nehän suuttuu. Sehän olisi niille ihan hirveintä olisi se, että ja mä veikkaan, että niitä ärsyttää myös se, että hei, minua pelota. Että jotenkin, tai siis, että tämä nyt ei ole uhoamista, vaan tämä on ihan rehellinen niin kuin todistus siitä, että mä en missään vaiheessa kokenut itseäni uhatuksi, eikä mua missään vaiheessa pelottanut. Kysymys on siitä, että tollainen toiminta on väärin ja se on väkivaltaa. Ja se on rikollista. Ja se on rikollista. Ja pahinta siinä on se, että kun mä tapaan siinä nuoria tyyppejä, tämmöisiä niin kuin 15-vuotiaat ilmastonuoria tai jotain semmoisia 20-vuotiaat aktivisteja, jotka on se, että olen hirveästi kiinnostunut politiikasta, minä haluaisin lähteä mukaan, kannattaako minun ja mihin minun voi varautua. Niin sitten se, että mä joudun kertoa näille ihmisille, että no itse asiassa, että se, että sua haukutaan huoraksi, on ihan perussettiä ja että... Ja sehän estää ihmisiä osallistumasta ja se on vaarallista, jos vain kaikista kovimmat ja itsensä se on ne tyyppi, joka kovettaa itsensä ja on tavallaan kaikista niin kuin paatuneimpia, jolla ei ole ketään läheisiä, koska myös läheisiä uhkaillaan, lähtee tekemään politiikkaa, muuttamaan maailmaa. Onko se sitten niin kuin muka hyvä järjestelmä? Se ei, on paskaa. Ei tietenkään, ja siis totuus on se, että kun nykyisin tämä vaino, kun se kohdistuu tyypillisesti maahanmuuttajataustaisiin tai etnisesti, mä en tiedä, miksi niitä pitää kutsua, en mä osaa. Mä en muuten, mulla on aina, kun mä joudun hakea sanoja, vaikka kun mä ajattelen sinua, niin nämä sanat on niin kuin hankalia, koska ei tietenkään halua myöskään määrittelemällä ketään nurkata. Kyllä. Anyway, se on oikein, että sä teet rikosilmoituksen, koska moni ihminen sun asemassa ei tekisi rikosilmoitusta, kyllä, koska pelkäävät. Koska pelkää, ja sitten jos me ei tehdä rikosilmoituksia, niin silloin mitään ei tilastoida. Ja sitten ne vaan jää sinne vellomaan. Niin. Ja sitten pahinta ehkä on se, että et jos sua haukutaan tai sua uhataan, sit sä luet sen yksin, sit sä et tee mitään. Ja se paha, silloin tavallaan sä otat sen pahan vaan itseesi. Ja mä päätin, että mä en siihen ryhdy. Että mä en todellakaan alistu minkään niin kuin random-tyyppien edessä, että puhutaan sitten näistä. Tässä ne on, avot. Näin. Että mä en niinku suostu siihen. Minä en suostu alistumaan tommosen niinku raukkojen edessä, jotka nimimerkkien takaata huutelee. En niinku suostu. Joo. Teisitkö, että televisio sopii sinulle mediana? Ahaa. Joo, okei. Okay. Tämä on sulle luontaista. Hei, mennään Black Lives Matter. Kyllä, mennään. Ei me sitä ylilautaa nyt saatu kaadettua, mutta no, ilmaistiin myötätuntoa. Joo, ja sitten moitittiin asiat. Kyllä. Selvä. Niin kuin hyvin tiedät, niin yhteiskunnalliset oikeudet, niitä ei anneta, vaan ne taistellaan. Kyllä.
Oletko muuten missään vaiheessa katsonut, kuinka paljon yhteiskunnallisia oikeuksia on suonut parlamentti versus aktivismi? En tiedä. Tämä on jännä miten juttu. Miten tässä menee? Siis tosi kiinnostava. En tiedä ollenkaan. Mä haluan kertoa sulle. Kerro. Parlamentti on impotentti. Parlamentti on impotentti, mitä tulee yhteiskunnallisiin oikeuksiin. Jos katsotte yhteiskunnallisten oikeusten taustaa, niin sen on hankkinut aktivismi. Kyllä. Ja erityisesti etujärjestöt, kuten AY-liike. Mm. Menkääpä sinne internettiin ja kirjoittakaa näin. Ja sieltä paljastuu, että se AY-liike on taistellut työturvallisuuden ja työajan ja vanhempainvapaan. Ja niin, ja naisliikeäänioikeuden. Ja... Niin, aivan oikein. Eli parlamentti on impotentti, opettele tämä. Parlamentti on impotentti. Se on siis, mitä tulee yhteiskunnallisiin oikeuksiin, niin oikeuksia ei saada, ne taistellaan. Mm. No ja nyt tämä on ympäri maailmaa tämä rasismin vastainen liike. Ihanaa. Mä oon tyytyväinen. Mä oon tyytyväinen siitä, että nyt sitä keskustelua käydään todella isolla volyymilla. Mä olin puhumassa siellä, kun Suomessa järjestettiin tämä mielenosoitus, niin mut pyydettiin sinne yhdeksi puhujaksi, ja mua vähän jännitti tavallaan se, että korona-aika. Niin, että te ette turvaväleistä piitannut. Siis 3000 ihmistä tuli sinne paikalle, ja siellä pidettiin ihan hyvin turvaa, ja poliisihan keskeytti se mielenosoitus siinä vaiheessa poliisi keskeytti, kun oli liian tiivistä. Niin. Mutta mä kiitin myös sen jälkeen suomalaista poliisia siitä, miten hienosti ne kohti näitä järjestäjiä. Että ne oli oikeasti, mulla oli semmoinen olo, että siinä oli kaksi semmoista kivaa iskää, jotka on silleen, että hienosti menee nuoriso. Että hyvin toimitti ja tuli semmoinen olo, että poliisi oli siellä niinku suojelemassa ja turvaamassa. Joo. Ja se oli upeeta. Hei, puristan tämän vielä jostain toisestakin vieraasta, mutta kai sä ymmärrät, että tämä ACAB on paska. Se on paska. Okei. Okay. ACAB. ACAB, mikä on ACAB? All cops are bastards. Joo, ei pidä paikkaansa. Se on paskaa. Sehän ei pidä paikkaansa laikaa. Jopa Yhdysvalloissa. Siellä on taking the knee. Niin kuin siellä on tämmöisiä, jotka noista mieltä, että se mitä teitä kohtaan, siis tässä tapauksessa vaikka mustaa väestöosaa kohtaan, se mitä täällä tapahtuu, se on väärin. I'm taking the knee. Kyllä, ei, mutta se on siis, ja mä niin kuin yhden mun kaason veli itse asiassa on kanssa poliisi, ja mun kokemukset suomalaisesta poliisista on olleet niin kuin positiivisia. Mutta siinä on myös se, että mä oon myös, niin kuin me ollaan käyty läpi, mä oon tehnyt luokkaretken mun perheen kanssa. Ja mä olen nainen, ja niin kuin mä olen vaaleaihoinen musta. Ja todennäköisesti ja niin kuin sun tunnesäätely on sellaista, että jos sä kohtaat ihmisen, joka ei ole ihan täysillä hoksottimin liikenteessä, niin sä saat vähän säädellä sitä sun omaa statusta. Joo, mulla on ihan, se ei ole mulle yleensä hirveän vaikeeta, mutta kyllä mä muistan, kun poliisit on tullut keskeyttämään mun teinibileitä, jossa on ollut ihan liikaa porukkaa ja on ollut nostanut rasismikortin? Ei vaan, mä oon ollut silleen. Ootko koskaan nostanut rasismikorttia? Niin kuin, missä tilanteessa? Ootko väittänyt, että joku, vaikka tässä tapauksessa poliisin välintulo, että jos niin. Joku, sanotaan poliisi keskeyttää teinibileet, niin ootko ikinä sanonut, että tämä on varmaan rasismia? No en todellakaan, en missä. Patu. Lupaan ne vannon kautta kivenne kannon, jos sanani syö, niin mörkölli minut vieköön. Ei missään nimessä. Niin mörkölli minut vieköön, niin se jatkuu. Ui, kamala. Mutta en missään nimessä. Ja musta on olemassa ihan oikeaa rasismia, mutta tässä asiassa, niin kuin kaikissa muissakin, ei pidä huutaa sutta, ellei näy sutta. Just näin. Itse asiassa se vähentää sen asian oikeutusta. Kyllä, ja se on ärsyttävää. Ja vähän siis, mä saan varmaan tästä nyt paskaan niskaan, mutta minä vihaan. Ai niin, kun on tämä ryhmäajattelu. Sun pitää olla muuten varovainen, että sä vaan saa omia niskaas. Kato, kun niin, ja tulkoot vaan, sekä ei mua ihan hirveästi. Yksi juttu on tämä ylilautaväki, tämä inselit. Mutta sitten on toinen, tämä jengi, jotka jakaa samat arvot, mutta ne jatkuvasti katsoo sun uskonpuhtautta. Niin, sulla muuten saattaa olla aatepuhtausongelma pelkästään sen takia, että sä oot tällaisen valkoisen. Niin, mutta kato, ei, se on ihan fine. Mutta mä ajattelen sillä tavalla sen, että mä en myöskään pidä siitä, että niin kun asioita, että huudetaan rasismikorttia silloin, kun itse käyttäydytään huonosti ja siihen ihan asianmukaisesti puututaan. Mutta se on niin kun, että mä niin kun, silloin mä näen punaista ja silloin mä niin kun suutun siitä. Siitä on, niin kun, on paljon esimerkkejä semmoista tilanteesta, minkälaisia tapahtuu ja missä niinku huudetaan rasismikorttia, vaikka sitä siinä ole. Ja se saa mut niinku suuttumaan sen takia, että rasismi on aito ongelma tässä yhteiskunnassa. Totta kai. Ja se itse asiassa tekee siitä
pastissin. Se niin. tekee siitä irvokkaan. Kyllä, se tekee niin kuin mun niin. työstä vaikeampaa. Totta kai, ja plus, että se vähentää sitä legitimiteettiä. Ja samoin kuin se, että joku valehtelee vaikka jonkun rasistisen tapahtuman. Ihanaa, että sä et ole ideologi. Mä olen soininvaaralainen näissä asioissa aika pitkälti. Mä haluan ratkaista ne asiat sillä parhaalla mahdollisella niin, tavalla. Niin, ja sä haluat suojella ihmisyyttä ja kyllä. sen kaikissa muodoissa. Siis se vaatii vähän älyllistä jumppaa joiltakin ihmisiltä, mutta joo. itse BLM on välttämätön liike, ja se on ikävää, että siihen liikkeeseen on liittynyt myös tämmöistä tuhokäyttäytymistä, väkivaltaa, ja on ikävää, että tämä paremmisto, nämä mielipideimaamit, käy omiensa kimppuun. Jenkeissä on tämmöinen asia, mikä herättää minussa syvää surua. Siellä on tämmöinen Obaman uudelleenvalinnan kampanjatyöläinen. Hän on sosiaalidemokraatti. Hän ei ole siis ainoastaan demokraatti, vaan hän on sosiaalidemokraatti. Hän on siis demokraateista vasemmalla. Ja hän ei tietenkään ole millään tavalla rasisti. Hän on vähemmistöjen puolella. Niin hän siteerasi semmoisen sosiologin, joka oli tutkinut Omar, tämä löytyy helposti, oli siis tutkinut Martin Luther Kingin salamurhan jälkeisiä sekä mielenosoituksia että mellakoita. Kyllä. Ja siellä, missä oli mielenosoituksia, niin väestö oli tietenkin mustien puolella. Ja demokraattien kannatus nousi. Mutta siellä, missä oli mellakoita, niin siellä kävikin niin, että nämä konservatiivit alkoi pärjätä vaaleissa paremmin. Saamaan niin kuin enemmän tilaa. Kyllä, ja sen itse asiassa nosti vuonna 68 Nixonin valtaan. No hän tätä pohti, että on välttämätöntä protestoida, mutta on vaarallista mellakoida. Ja hän sai kenkää. No niin. Tämä mua vaivaa. Joo, se mun mielestä semmoinen, että mennään joukolla lynkkaamaan kukaan ihminen minnekään, ei ole asiallista. Ja se, että pitää pystyä voida käydä sitä keskustelua. Mutta tuossa ehkä myös se, että ne alueet, missä niitä mellakoit syntyi, niin oliko ne alueet sitten jo valmiiksi sellaisia, missä heidät oli tunget. Mä rupesin miettimään, että joo, Washingtoni ja Watts ja nämä. No niin, näin. Mutta kyllä mä näen sen, että se, että nyt että on mellakoita kaduilla, niin ne ihmiset, jotka mellakoi, niin ne tietää sen historian, missä on osoitettu mieltä, on marssittu, sitä on tehty vuosisatoja. Ja tilanne on edelleen tällainen. Sitten kun vähän rikotaan kaupan ikkunoita, niin mä ymmärrän sen, että ne on kyllästynyt. Joo, ja sitten mä ymmärrän sen täysin. Jos mä olisin Yhdysvalloissa nyt, niin mä olisin hyvin varma siitä, että mä olisin johtamassa jotain. Itse asiassa, ollaanpa rehellisiä, mä en varmaan polttaisi mitään taloa, vaan mä tekisin sen, sä mitä valtaisit sen? Niin kuin Suvi Auvinen. Hyvä ystäväni Suvi Auvinen. Siis talonvaltaminen olisi fine, mutta siis mä varmaan suunnittelisin kampanjaa, jolla me syrjäytettäisiin jonkun alueen. Joku valtaa pitää korvattaisi meidän omalla tyypillä. Joo, mutta toihan on hyvä. Tuota, kun se on demokratiaksi. Kyllä. Ja se pitää niin kuin, ja mä toivon niin paljon, että nyt Yhdysvalloissa ihmiset suunnittelee organisoitua ja lähtee rakentamaan uutta. Mä ymmärrän, että tämä on paradoksi samalla tavalla, kun sananvapaus on välttämätöntä ja sen takia sitä pitää rajoittaa. Ja markkinatalous on välttämätöntä ja sen takia sitä pitää säännellä. Ja mielenosoittaminen on välttämätöntä ja sen takia siihen täytyy kohdistua myös jonkinnäköistä hillintää. Mutta sitten se paradoksi on tämä, ilman että mitään hajoaa. Niin ei välttämättä muutosta tapahdu. Ei välttämättä. Nyt on mahdollisuus, että tapahtuu. Nyt kun ne esimerkiksi lakkauttaa kokonaisia poliisilaitoksia ja korvaa ne uudella. Se on hurjaa. No siinähän voi käydä niin, että tulee vähän niin kuin suomalainen poliisi. Niin mä toivon, mutta se vaatisi myös sen, että ottaisiin suhtautumaan kouluttamiseen ihan eri tavalla. Ja koska se, miten vähän ihmisiä koulutetaan ammatteihin, tai jos sun koulutus on joitain kuukausia ja itse saat niin kuin ison pyssyn käteen. Ja davai kaduille. Niin eihän se korvaa edelleenkään sitä tilannetta, että siellä kaduilla on ihmisiä, jotka voi huonosti kellaa mielenterveysongelmia, ketkä on niin kuin köyhiä, jotka tietää sen, että ei he tule sieltä nousemaan. Jotka on näköalattomia ja sen takia äärimmäisiä. Kyllä. Suomessa ei kuitenkaan ole. Siis Suomessa on ollut orjuutta, mutta se oli viikinkien aikaa. No kyllä, ja me ollaan saamelaisia, ollaan kohdeltaan. Ei meillä siis sellaista etnistä orjuuttamista, okei, 1600-luvulla jonkin verran. Mutta yhtä kaikki voidaan sanoa, että Black Lives Matter ei minun mielestäni ole siirrettävissä sellaisena Yhdysvalloista Suomeen. Ei.
Ja musta tuntuu, että sitä nyt ei ollakaan ihan samalla tavalla tehty, mutta että Suomessa on jotain sellaista keskustelua, missä, että mä oon käynyt jossain keskustelutilaisuuksissa, missä on ihminen, joka on ottanut suoraan sen yhdysvaltaisen konseptin ja tunkee sen Suomeen näin. Ja musta siinä tapahtuu virhe. Siinä tapahtuu se virhe, että siihen yhdysvaltalaiseen tilanteeseen on vaikuttanut se, mitä orjuus on tehnyt sille maalle. Se näkyy siellä kaikessa. Ja jos sä otat sen saman keskustelun ja yrität tunkea sen Suomen muottiin, niin se tarkoittaa sitä, että sillä orjuudella ei ikään kuin olisi merkitystä. Ja ei sitä voi nollata siitä Yhdysvaltojen tai siitä Ranskan keskustelusta. Se ei voi nollata. Joo, ja ikävä kyllä tämä ymmärrys puuttuu joiltakin itsensä tiedostavaksi kokevilta. Tässä on tämmöinen pikku ongelma, että he itse asiassa on sen oman tärkeän aatteensa vastavaikuttajia niin tosiasiassa. Ja se, mitä sitä pitäisi tehdä, olisi se, että meidän pitäisi kehittää, mitä nyt kehitetäänkin, sitä meidän omaa diskurssia, meidän omaa keskustelua siitä, että mitä on se rasismi Suomessa. Meidän ei tarvitse mennä apinoimaan mitään jenkeistä. Meillä on ihan omat ongelmat täällä. Ja me voidaan keskittyä ihan niiden omien ongelmien hoitamiseen. Suomi on yksi niitä maita, missä on huonoin koulutuksessa jatkamislukumäärä maahanmuuttajien ja toisen puolen maahanmuuttajien joukossa. Kun mä menin yliopistolle, niin mulle todettiin, että professorit yritti puhua mulle englantia, koska oli niin pöyristyttävää, että Jyväskylän yliopistossa yhteiskuntatieteiden laitoksilla on ruskea ihminen. Et mun ei pakko olla vaihtari jostain. Niin ei ollut tottunut siihen. Ei, ne oli ihan silleen, että mä menin 2009 yliopistoon. Se oli ihan niin kuin, se oli kummallista. Ne puhuu englantia sulle. Kyllä. Ja mun veljeni Mauno on kokenut samaa Tampereen. Onko sun veljeni, nimi on Mauno? Mulla on Mauno-niminen. Onko hän yhtä ruskea? Hän on yhtä ruskea kuin minä, mutta hän on siis 2 metriä pitkä. Ja opiskelee 2-metrinen musta Mauno. Kyllä. Jumalauta, miksen mä pyytänyt sut nimeä? Eikö ne on jo kuvaa? Siis hän on mahtava tyyppi. Hän kuulee Mauno. Mauno opiskelee hallintotieteitä ja haluaa varmaan aikuisena kunnan hallintojohtajaksi. Minkä ikäinen on Mauno? Mauno on 24. Mauno tänne töihin. Siis Mauno voisi tulla tälle hyvin harkkariksi. Mauno tänne Mauno töihin. Mauno hieno mies. 2-metrinen musta Mauno. Kyllä, se on mahtava. Se on yhtä sosiaalinen kuin minä, joten hän on fantastinen tyyppi. Mä oon vaan ihastunut ajatuksesta 2-metrisestä mustasta Maunosta. Hän on, siis se on musta ihastuttava tyyppi. Ajatus. On ihan mahtava tyyppi ja se on ihan siis, se on niin semmoinen todella suomalainen mies, sanoisinko. Haluan puhua vähän tästä inklusiivisuudesta, mukaanottamisesta. Täällä meillä Trainers Housessa, niin meillä on siis maahanmuuttajataustaisia ihmisiä. Ja monta kertaa, kun ne tulee tänne, meillä tehdään paljon puhelintyötä. Joo. Niin ne ei oikein osaa suomea. Tiedätkö mitä? Kun ne otetaan mukaan ja niitä rakastetaan. Onpa kummallista asiakkaat, kun ne kuulee, että nyt siellä on joku, joka vähän kamppailee, se siis niin kuin taistelee sen ilmaisunsa kanssa. Niin haluaa auttaa siinä, eikö niin? Kaikki on sun mukana, kun se lähtee siitä, että siellä koti, tässä niin kuin, mihin sä tuut, tämä inklusiivisuus, mukaanottaminen, eikä mitään fucking alistamista. Ei, mutta tämähän se on mun mielestä kaikessa on se, että liian usein ajatellaan, että jos ihminen ei puhu täydellistä suomea, niin ei se sitten voi tulla meille töihin. Mutta sitten me mennään vaikka britteihin tai jonnekin muualle, mistä on totuttu siihen, että ihmiset ei puhu täydellisesti sitä kieltä. No, ei se näytä olevan ongelma. Ei. Niin, no siis, mitä tulee suullisen ilmaisuun, ei ne mukana pysy. Niin no aika, no meillä on tämä lahja. Paitsi Jussi Halla-aho, jonka pelkä. Tämä oli mulle siis, tämän kanssa mä joudun koko kesälomani painimaan. Sä oot huolissas minun pärjäämisestä Jussi Halla-ahon kanssa. No, mutta se on sulle hyvä pähkinä pohdittavaksi. Niin on. Mä jatkan tästä inklusiivisuudesta. Ihminen ei ole rasisti, jos hän viehättyy toisen ihmisen taustasta tai erilaisuudesta. Niin, onko se silloin vain kiinnostuksesta? No, kato nyt. Meillä on vaikkapa Rasna, jolla on huivi. Niin, mä sain tämmöisenkin väitteen, että te ette sietäisi huivin käyttöä firmassamme. Mikä logiikka siinä on? Tai no mikä helvetin järki siinä? Mikä järki siinä tavallaan, kun yritykset tehdään bisnestä? Tuo on niin vähän sama, kun mä kieltäisin meikkaamisen tyypit. Tai korvakorut niin. Tai tatskat. Tai... Ja mutta toi kertoo myös siitä, että ihminen ei ymmärrä bisneksestä mitään, koska kun tehdään bisnestä, tarvitset parhaat aivot ja kyvyt sinne firmaan Plus, tekemään niitä loistava. Asioita. Mutta sitten mä kerran kysyin, kun tämä kysymys tuli mulle taas, että ette varmaan siedä huivipäistä ihmistä. Teki mieli ottaa valokuva ja lähettää, ja ehkä senkin tee vielä. Sitten mä kysyin Rasnalta itseltään, että miten sun työkaverit suhtautuu huiviin? Joo, no aluksi ne on pitkään niin kuin, sillä tavalla korrektisti, ei puhu siitä mitään. Sitten kun tarpeeksi on luottamusta, niin rohkaistuu kysymään. Ne kysyy.
Ne on uteliaita. Totta kai ihmiset on uteliaita toista ihmisistä. Eikä se ole mitään. Ne kysyy, että missä tilanteessa pidät, missä tilanteessa et pidä, minkälaisia huivia pidät, onko se koskaan kuuma. Kyllä, kyllä. Siis tämmöisiä asioita. Niin, ja se on niin kuin normaalia niin kuin ihmisten uteliaisuutta. Ja jotenkin mua niin kuin, ja muutenkin se, että jos ihminen ajattelee, että firma pärjää niin, että kaikki sen työntekijät on toistensa klooneja, niin sehän on siis typeryyttä. Totta koska kyllähän semmoinen yritys menestyy, jolla on sellainen niin kuin henkilökunta, joka pystyy tuomaan sen niin kuin parhaita mahdollisia kokemuksia ja osaamisia muualtakin. Että semmoinen monimuotoinen työympäristö on myös luovempi. Joo, ja tähän ja luovuutta me tarvitaan. Mä haluan antaa semmoisen kirjavinkin paitsi sinulle ja kaikille katsojille. Kaverin nimi on Matthew Syed. Ja. Hänen kirjansa, uuden kirjansa nimi on Rebel Ideas. Niin kuin kapinalliset ideat. Ja. Se on fantastisin esitys tästä diversiteetistä, monimuotoisuudesta ja inklusiivisuudesta, eli mukaanottamisesta. Siellä on täysin kiistaton näyttö, että jos sulla on ihmisiä eri etnisistä taustoista ja sitten eri sukupuolia, siis ei ainoastaan miehiä, naisia, vaan kaikki mitä ei keksit. Ei vaan pitää olla. Joo. Ja mielellään erilaisia mieltymyksiä. Ja, näin. Kyllä, kyllä. Ja sitten jopa erilaisia poliittisia näkökulmia. Mm. Siellä on siis... Se kirja on aivan mieletöntä karkkia sen takia, että siellä on keissi toisensa jälkeen, että jos sä valitset parhaat aivot, niin ne on usein hyvin samankaltaisia. Niin vaan pitää rakentaa. Ja sitten niistä tulee sokeita. Kun ne on se ylivoimainen talentti, niin siitä tulee niinku kapea katsaista. Niin, eikö siis toi on täysin totta, että mun läheisimpiä työkavereita Kimmo. Mm. Kimmo on sellainen, niin kun, hän on rauhallinen... rauhallinen ja niin kuin hänen tempo on hitaampi kuin mulla. Ja hitaampi kuin Maunolla, 2-metrisellä Maunolla. Kyllä, mutta hän on tavallaan, Kimmolla on hitaampi tempo, mutta Kimmo on tosi syvällinen ja se pohtii asioita sillä tavalla, miten mä en ikinä pohtisi niitä. Niin. Sitten kun mä oon tällainen näin, niin se kun me tehdään yhdessä töitä, niin se vaatii molemmilta sellaista niin kuin, mut se vaatii tilan antamista ja rauhoittumista. Se kasvattaa sen. Kyllä, ja Kimmolta se vaatii kans aika paljon, niin se johtaa siihen, että meidän yhdessä tekemät työn lopputulos on ylivertainen. Me ollaan todella hyviä, mutta jos olisi kaksi minun kaltaista tyyppiä tekemässä, niin lopputulos ei olisi yhtä hyvä. Joo. Ja mitä tulee tämmöisiin asioihin, kuten esimerkiksi sukupuoli tai etninen tausta, niin mä ainakin tarvitsen siinä tukiopetusta. Mulla on täällä siis Elma Palsila ja Jyri Paavilainen, ne auttaa mua, niin. Kun mä oon kuitenkin 55, mä oon jo niinku setä iässä. Niin, sä oot eri sukupolvea. Sä oot niinku eri sukupolvea. Olen. Kyllä. Ja mä oon käyttänyt N-sanaa. Kyllä, en tosin siis vihatarkoituksessa, mutta olen käyttänyt. Mutta sä olet oppinut siitä pois, mikä on se pointti tässä kaikessa. Juuri näin. Ja sitten Elman kanssa ja Jyrin kanssa, niin vaikka sukupuolesta ja kaikesta näistä, niin mä oon aluksi jyrkästi jotain mieltä ja sitten kärsivästi keskustelee mun kanssa ja sitten mä huomaan, että mä liuun kohti valoa. Kyllä, ja näinhän se käy. Ja se mahdollistaa mulle tämmöisetkin kyllä, keskustelut. Mutta se vaatii sen, että on kykeneväinen kuuntelemaan ja reflektoimaan. Ja se on ihmisille yllättävän hankalaa, koska pitää olla aika itsevarma. Älä nyt ole silleen, että Fatu kehuu minua, vaan pitää olla niin kuin hyvin, mä olen paljastanut jo tässä, mutta siis mä tarkoitan sitä, että se, että sä pystyt oppimaan pois jo opituista ajatuksista, vaatii hirvittävän paljon sulta itseltäsi. Ja sitten mä liuun takaisin, tiedätkö? Niin kyllä. Niin meinaa käydä. Meinaa taantua. No siis ihminen on tällainen, että mä oon hetken aikaa valossa, sitten mä kipitän uudestaan luteeksi nurkka. Niin, no niinhän siinä käy. Mutta tähän liittyy pieni murhe. Kyllä. Sä olet Suomen vanhimman tasa-arvojärjestön, Naisasialiike Unionin kyllä. puheenjohtaja. Kyllä. Koska mä pääsen mukaan? Vuosikokous päättää sen, ketkä on meidän jäseniä. Ja tällä hetkellä miehet eivät ole tervetulleita meidän jäseniksi. Niin mitäs perkele, että tämmöinen on? Meidän jäseniksi ovat Naisasialiike Unionin jäseniksi, ovat tervetulleita naiseksi ja kaikki naiseksi itsensä identifioituvat. Entäs muun sukupuoliset, jos mä olisin vähän muun sukupuolinen? Jos sä identifioidut naiseksi, sä oot täysin tervetullut. Mutta mun pitää olla niinku trans, Jari. No mikäli sinä olet transnainen, niin. Sä olet enemmän kuin tervetullut. Okei, no mä ryhdyn siihen, koska mä uskon rehellisyyteen. Ja mä ymmärrän tämän pohdinnan tässä, ja tuo on hyvä kysymys. Ja pitääkin haastaa mua siitä, että eivätkö miehet saa tehdä tasa-arvotyötä? Niin. Suomessa on monta järjestöä, jossa voi tehdä tasa-arvotyötä. Niin, ja mä teen sitä tasa-arvotyötä ilman teidän lupaakin. Kyllä, mutta mä vaan ajattelen, kun sä oot näin mukava. Mulla oli tämmöinen, mut on 16-vuotiaana vihitty feminismiin. Kyllä. Ja mä oon ollut silloin, kun se ei ollut kenellekään niin kuin mikään meritti. Mä oon ollut sekä ymmärrykseltäni että sielultani että käytökseltäni
No ja unohda viimeinen. Mä oon silleen niin kuin, joo, okei, okay, kyllä, no, kyllä. Mä oon pyrkinyt sitä kohti. Joo, hyvä, hyvä. Niin, no mä oon, voi sanoa, että mä oon ollut aika feministinen, mutta okay. Sitten kun tässä tuli se vaihe, jossa mä huomasin, että tämähän ei ole mukaan ottavaa, tämä on ulos sulkevaa. Ja sitten tuli se vaihe, jossa mä huomasin, että kaiken maailman juttuja jahdataan. Mä annan esimerkin. Anna esimerkki. Mun vaimoni on siis edelliseltä ammatiltaan maastohiihtäjä. Joo. Hän on Suomen menestyksekkäin maastohiihtäjä tällä vuosituhannella, jos mittarina pidetään maailmankapin pisteet ja pallipaikat. Ja meidän häissä oli muitakin maanmestareita kuin hän. Joo. Siellä on muun muassa Aino-Kaisa Saarinen. Joo. Ja Pirjo Muranen. Joo. Ja sitten meillä käy näitä ammattihiihtäjiä. Joo. Ja mä tutustun heihin niin, ja niin poispäin. Mm. No sitten on tämmöinen tilanne, kun mä oon innokas penkkiurheilija ja livetviittaaja. Ja nämä on tuttuja ihmisiä. Joo. Ja sitten se on urheilua. Siinä on semmoinen kohta Falunin MM-kisoissa, 30 kilsan hiihdossa, kun tulee tilaisuus vaihtaa sukset. Ja sitten suomalaiset Kerttu Niskanen ja Aino-Kaisa Saarinen eivät vaihda suksia, vaan ne iskee. Ne iskee. Ja mä huudan se Twitterissä, nyt tytöt, perkele, hiihtäkää. Ja mä oon niin kuin aika tiloissa. Niin, sit, kyllä, joo, mä havaitsen tämän. Iskee tämmöinen yliopistotutkija, että Sarasvuo tytöttelee aikuisia naisia. Niin. En tytöttele. Mä oon, hei, urheilussa, kyllä. Ne on tuttuja, ne on meillä kotona, ne on ollut meidän häissä, me ollaan oltu heidän häissä. Kyllä. Ja se on vaan ilmaisu. Mä voisin sinuakin joissakin tilanteissa, jos sanotaan, että meillä olisi joku, vaikka mä käytäisiin salilla. Mm. No okei, mä enää kutsu ketään muuta tytöksi kuin omia lapsia. Mutta mä yritän sanoa tämän, että kun on täysin ilmeistä, että siinä kontekstissa ei ollut väheksyntää. Se on täysin totta, Jari. Mä ymmärrän tuon, niin. Kun ongelma tässä nyt on se, että sinä, Jari Sarasvuo, sinä olet valta-asemassa. Ja kaikki, mitä sinä sanot Twitterissä tai missä tahansa muualla, niin sä et ole vaan joku random Jari. Joo, mutta sitten tämä samainen tutkija väitti, että ketään miestä ei koskaan pojitella, niin mä tein niin, että puoli vuotta mä pojittelin kaikkia miehiä aikani kuluksi. Ja sitten puolen vuoden kuluttua on, että nyt mä oon pojitellut noin 100 miestä. Kellekään se on. Et älä väitä semmoista, vaikka sä oot tutkija, niin, älä mutta, väitä mutta semmoista, tässä mikä tässä nyt, tässä nyt on niinku se, että, niin. Että kun pojittelu ei ole samanlaista kuin mitä tytötteillä on, ja sä on älyllisesti epärehellistä väittää, että et ymmärrä, mistä puhutaan. Mutta on myöskin älyllisesti epärehellistä väittää, että en saisi kannustaa ystäviäni. Nyt perkele tytöt, sinä, iskekää. Sinä saat kannustaa ihan niin. Miten sinä haluat. Näin se on. Mutta niin. Samalla tavalla, kun sulla on valta-asema ja sulla on paljon seuraajia, niin sinuun reagoidaan eri tavalla. Niin, että mä olin pikkumainen, kun mä reagoin siihen. No sä olit vähän ehkä pikkumainen. Että tavallaan jos laitat tekstiviestin sun kaverille, missä sanot hyvät tytöt, niin se on eri asia. Mutta jos laitat sen Twitteriin, niin silloin se ei ole mikään kahden ihmisen väinen keskustelu, vaan se on niin julkinen asia, missä, niin kuin sä oot sanonut tässä muuten sen, että sinä haluat nostaa jotain asioita keskusteluun, niin sä voit tehdä sen Twitterin kautta. Ja samalla tavalla, kun sä laitat jotain Twitteriin, se on aina asian keskusteluun nostaminen. Se ei ole yksityistä, vaan sä oot julkisuuden henkilö, se on julkista, joten jokaisella sanalla on väliä. Sanohan nyt, että Boom. Just näin. Just näin. Sanohan niin. Nyt, Fatu, että myynkö minä nyt miehuuttani, kun mä muutan mielipidettä? Mä siis kuuntelen sun... En mä tiedä. Niin, ei, kun siis tää on mun pointti. Mä kuuntelen sun argumenttia. Niin. Anteeksi, mä kosken sua. Ei, mä kuuntelen argumenttia. Mä tajun, että hetkinen, Fatulla on itse asiassa vahvempi pointti kuin mulla. Mä oon sitä mieltä, että mulla on lupa muuttaa mun mielipidettä. Se, että muuttaa mielipiteen ja pystyy muuttamaan mielipiteensä, niin sehän on sitä niin kuin suurinta vahvuutta. Ja se on juuri sitä itsevarmuutta, mistä me ollaan puhuttu. Mutta käykö nyt kaikkien tavallaan valkoisten lihaa syövien heteromiesten huonosti, kun minä tässä opin jotain sun avulla? Veikkaat, ei. Musta kaikilla valkoisilla, niin ei, mulla on ihan hyvä suhde valkoisiin lihaa syöviin heteromiehiin. Mulla ei ole sellaista, niin kuin, tiedätkö, että en mä niin kuin. Musta se, että ihminen oppii ja kun ihminen, niin. Jos ihminen kykenee niin kuin ottamaan vastaan uutta informaatiota, reflektoimaan omaa toimintaa uudella tavalla, niin sehän on oppimista. Ja onko se oppiminen, onko mikään niin hienoa, kun se, että oppii jostain asiasta, oppii ottamaan uudella tavalla jonkun asian, saa lisää perspektiiviä. Uskotko, että on olemassa ihmiset, jotka arvottaa tämmöistäkin keskustelua tällaisen sukupuolisodan näkökulmasta? Ja no sitten sanoo, että Jari on potalla varmasti. Nyt. Ai Jari on potalla. No aivan, siis no kaiken maailman supersankareita on tuolla, mutta mä oon aina ajatellut vähän sillä tavalla, että kaikki ihmiset ei
koskaan niin kuin, että tiedätkö, jotkut jää kyydistä. Mm. Niin, siinä käy. Jotkut ei löydä sitä laituria. Sinne se jää. Bensa loppuu veneestä ja tuuli vie niin, karille. Näin ja mä ajattelen. Laituri ei päässyt ikinä. Ei, ikinä päässyt. Ei löytänyt. Joo. Siellä pyörii ympyrää. Meloo. Et viittisi korjata tuota naisasialiikeunionin ilmeistä vääryyttä. Se on keskustelu, mitä on käyty paljon. Niin. Ja se ei ole sellainen asia, mikä tulee vielä varmastikaan vähän aikaan tapahtumaan. Sä oot puheenjohtaja. Mä oon puheenjohtaja. Sulla on vaikutusvaltaa. Mä olen demokraattisen järjestön puheenjohtaja. Joo, mutta kai siellä nyt älli voittaa. Se ei edes ole meidän suurin ongelma. Onko siellä tämmöisiä, ai älli? Ei, kun älli on, mutta jäsen... Älli on ongelma, mutta ei ole? Ällin puutos ei ole ongelma, vaan voin sanoa, että meidän jäsenyyskysymys on asia, mikä pitää keskustella. Mutta mä en sanoisi, että se edes on meidän suurin ongelma se keskustelu käytäväksi. Mä ajattelen, että mun puheenjohtajuuskaudella meillä on bigger fish to fry. Joo. Antulla, mikä se on? No mä ajattelen, että tämä on itse asiassa ehkä suurempi niin kuin tämmöinen feministinen pohdinta, mutta mä näen, että aika usein naisjärjestöt ja feministiset järjestöt on keskittyneet pyörimään ympyrässä ja haistelemaan omia pierujaan ja olemaan semmoista omaa näin. Puhutaan itselle ja tapellaan siitä, kuka on enemmän oikeassa. Kun mä ajattelen, että mä puheenjohdan Suomen vanhinta feminististä järjestöä, LAFFA, joka on vanhempi kuin tämä maa. Niin. Niin käytännössä, 1892. Niin käytännössä sitä, että minkä ihmeen takia me siihen keskenään möhistään, kun meillä on kaikki velvollisuus tehdä se suuri yhteiskunnallinen muutos. Meidän pitää tehdä sitä, eikä nahistella keskenämme. 2008 tämä meidän yhtiömme eksyi pörssin päälistalle. Ja sit minua pyydettiin monen vaikutusvaltaisen suosittelemana. Mua pyydettiin liittymään pörssiklubiin. Joo. Arva, kuin kävi? Et liittynyt. En kieltäydy. Hyvä. Ja kysyttiin miksi. Ja siellä oli kuitenkin tämmöisiä, jotka on niin kuin iso niin kuin, kyllä. Mä on pyydetty myös vapaamuurareihin ja mä sanoin, että mä en liity koskaan mihinkään, mihin ei naiset pääse. Ei, se on hyvä. Mun elämän tärkeä ihminen on nainen. Ja toiseksi tärkeä ihminen on nainen. Ja no sitten kului aikaa, ne pyysi uudestaan. Mä sanoin, että mä en edelleenkään, mä tulisi mieleenkään liittyä. Nythän ne on korjannut tämän. On. Aika voi sen paineen alla, niin joutuisin korjaamaan. Ihanaa, että se korjasi sen. Musta oli hyvä veto. Eikö hienoa? Kyllä. Ne on korjannut sen. Niin, nyt se tässä... Mutta en mä kyllä liitys vieläkään. Ei, mutta tavallaan onhan se hauskaa, että mä sanon sun, että sä oot hyvä, että sinä et liittynyt pörssiklubiin niin. Silloin, kun sinne naiset pääsi. Mutta samalla mä puheenjohdan itse järjestöön, minne sinä et ole tervetullut. Eikö se ole tavallaan jännää? Mutta kerron sulle, miksi se on näin. Se johtuu siitä, että niin kuin pörssiklubin jäsenet eivät ole niin kuin alistettuja missään, tai eivät ole mikään. Oi, kun sä et olisi lisännyt tuota, kun olisi ollut mahtavaksi, olisi pannut oikeaan kohtaan pisteen. Sä oot oikeassa tuossa lisäyksessä, niin. Mutta vielä hienompaa olisi sanoa, että itse asiassa kyllä ne miehet voi tehdä myös meidän kerhossa tasa-arvotyötä. Kyllä ne miehet tavallaan voi ehkä tehdä sitä, mutta... Mutta ei teidän kerhossa. Meidän miehet ovat tervetulleita meidän tapahtumiin, mutta jäsenyys tarkoittaa päätäntävaltaa. Sitä me emme ole valmiita vielä tällä hetkellä antamaan. Tämä on keskustelu, mikä on käynnissä, mutta vielä tällä hetkellä emme ole siinä tilanteessa. Kun puheenjohtaja järjestää, suosittelen joka... pörssiklubin viisauden laskeutumista myös teidän päähän. No, kaikkia voi suositella, mutta silloin kun puheenjohdetaan noin vanhaa järjestöä, niin muutos on hidasta, mutta muutos tapahtuu kyllä aikanaan. Ai että sentään. Nythän on niin, että mä oon sopinut jo haastattelusta ihmeellisen Maria Petterssonin kanssa. Ootko ollut koskaan Marian kanssa tekemisissä? Joo, sit ollaan juteltu vaikka missä. Mainio, hän on mainio. Hän on maaginen, maaginen tapaus. Joo. Tämä oli eräänlainen preludi, tämä, mitä me nyt puhuttiin niin. Feminismistä, koska hän lupasi mua auttaa tässä feminismissä. Hänellä tulee elokuussa hieno kirja, kiinnostava. Historia jännät naiset. Joo, se on ihan mahtava. Tiedäksä? Joo. Siellä on näitä tyyppejä, jotka niin kuin... Kyllä, aivan mahtavia historia. Niin. Kyllä. Mä oon siinä Facebook-ryhmässä ja kaikkea. Joo. Mutta tämä oli aivan erinomainen minun mielestä siis. Tästä tulee tämmöinen kaari. Ja teille tulee myös ihana keskustelu Marian kanssa. Niin ja... tulee. Maria on, hän on aika saanko kertoa yhden anekdootin? Kerro. Aikoinaan tein semmoista televisio-ohjelmaa, jossa
jos muistat, sitten mä lopetan tämän. Tämä oli ihanaa ja me sitten mennään kesälaitumille, mutta mun on pakko kertoa Maria Petterssonin työn yksi anekdootti. Aikoinaan siis tein televisio-ohjelmaa niihin aikoihin, kun Ukrainassa siellä Maidanin aukiolla oli näitä sitä kansannousua. Niin kyllä, se oranssi kansannousu. Joo, kyllä, totta. Ja sitten tietenkin se oli Kremlin, eli siis Putinin mielestä huono juttu. Ja sitten siellähän ammutti, siis tarkkaampujat ampui ihmisiä. Ja mä olin kutsunut tämmöisen Putinin agentin, tämmöisen dosentti Juhan Backmanin. Joo, tiedätkö? Kyllä tiedän. Yritän. Kyllä, Juhan Backman, kyllä, vakavasti ottava ihminen, joo. Niin. Okei, okay. Kutsunut hänet ja hän puhuu venäjää, mä en puhu. Joo. Okei, okay, joo, kyllä. Mutta sitten kävi siltä vaan, että siinä oli semmoinen vähän niin kuin semmoinen tilanne, että mä tajusin, että tässä on riski, että mua viedään. Mutta sattui olemaan tämmöinen siunaus, Kosmos oli järjestänyt, että samassa lähetyksessä oli vieraana myös Maria Pettersson. Aha. Ja Maria kuunteli aikaisemmin sitä keskustelusta, Maria sanoi, että minäkin puhun venäjää, mutta sen lisäksi minä puhun myös ukrainaa. Ja voin vakuuttaa, että tässä äskeisessä puheessa, mihin viitattiin sieltä Ukrainan parlamentista, ei sanottu näin. Juuri näin. Mä ajattelin, että Maria. Kiitos. Maria. Ei, mutta ihanaa, ja ihanaa, että hän teki noin. Koska... Se on. Niin se on. Mun listalla, jos nousee tarpeeksi korkealle, kyllä. Saku Tuominen aikoina opetti, jos sä oot niin kuin identifioidut mieheksi itsesi, kyllä. Jos sä koet olevas mies, niin korkein taso on pätevä poika. Joo. Ja sitten vastaavasti, jos ihminen identifioidu naiseksi, niin korkein asema on pätevä akka. Joo. Se akka tarkoittaa siis niin, se viittaa. Niin kyllä, akka hoitaa hommat. Niin just tämä. Joo, eikä hirveästi kautta. Eli se ei ole niin kuin haukkumasana, vaan se on tämmöinen niin kuin... Ei, se on, louhi. Se on pohjana, louhi. Pohjanakka todellakin. No pohjanakka. Kyllä, just näin. Mä voisin jatkaa sun kanssa kuinka kauan tahansa. Tämä oli tosi hauskaa. Tämä on ihanaa. Tämä oli mun mielestä todella... Tämä on vauhdikasta ja ihanaa. Toivottavasti ette kokeneet itsenne ulkopuoliseksi, vaan pääsisitte mukaan tähän tunnelmaan, koska... Fatim Diarra. Hän on kertakaikkisen hyvä vieras, ja mä luulen, että sä joudut tekemään tätä vielä paljon. No, tää oli vallan mainio tää. Sä voit tulla tänne muuten joskus uudestaan. Joo, sitten kun korjataan se yksi pikku kauneus. Katsotaan, milloin se tapahtuu. Kiitos ystävät, Fatim Diarra. Kiitos. Kiitos, tää oli tosi kivaa.